Arvoisa puhemies! Tosiaan varautumisen ministerityöryhmä on linjannut näistä akuuteista toimista, joilla varmistetaan nopeasti muuttuneessa turvallisuusympäristössä kansallinen huoltovarmuus. Ja tässä näitä esityksiä on turvetuotannon varmistamiseksi huoltovarmuuden osalta. Täällä todetaan esimerkiksi, että hallitus vetoaa kaukolämpöyhtiöihin, jotta varmistetaan seuraavan ja mahdollisesti sitä seuraavien talvikausien polttoaineen saanti. Ja olen ollut turvealalla itse töissä ja perhe saanut elannun, mutta tätä kyllä pitää hieman selventää. Nimittäin 13 energiayhtiötä teki vetoomuksen hallitukselle vähän aikaa sitten energiaturpeen saatavuuden turvaamisesta. Siellä puhuttiin turveveron määräaikaisesta poistosta. Ja nyt ei niinku riitä, että hallitus vetoaa sitten toiseen suuntaan. Aikahan menee näitä vetoomuksia tehdessä, kun turvetuotantokausi pitäisi alkaa 1,5 kuukauden kuluttua. Kysyisinkin, että mihin toimenpiteisiin hallitus aikoo ryhtyä, että tuottajien sopimuskaudet ovat vähintään 5 vuoden mittaisia ja tuotanto kannattavaa? Kyteni tähän kohtaan, ja tämä oikeastaan lähtee siitä, että olen käynyt energiayhtiöiden kanssa keskustelua heidän toimitusvarmuudesta ensi talvelle. Valitettavan paljon keskustelu kuitenkin on hinnassa. Ymmärrän heidän puolelta tämän. Ymmärrän totta kai. Mutta sanon myös sen, tänä päivänä ei kukaan voi taata 5 vuodelle energialle hinta. Energiasektori on erittäin voimakkaassa murroksessa, eikä ole realistista hallituksen puolelta luvata jotain tiettyä lattiahintaa. Se, että mitä nyt on käyty huoltovarmuuskeskuksen kautta, toivon hyvin vahvasti, että se laittaa markkinan liikkeelle, koska se määrä, jota tullaan pitämään, niin me tarvitaan ihan yksittäisillä sopimuksilla lämpölaitosten osalta, energiayhtiöiden osalta, tämän kokonaisuuden kannalta. Muuten me ollaan tilanteessa, että entistä enemmän me tullaan ensi talvena polttaa ainespuuta, ja valitettavasti se on tällä hetkellä huomattavasti edullisempaa, eikä se hinta turpeessa menisi, vaikka poistettaisiin koko vero siihen, mitä ainespuu on.